Moikka kaikille ja terveiset mun Jyväskylän kodista. Mä tulee unelmista mieleen mun lapsuus ja se, että mulla vaihtui se mun haaveammatti aika usein. Joku päivä mä halusin ravintolan maistelijaksi. Toinen hetki mä halusin juristiksi, koska mä olin kattonut jonkun TV-ohjelman, missä se näytti jännältä se työ. Mutta vasta sitten, kun mä olin lukiossa ja varsinkin kun mä pääsin yliopistoon, niin ehkä sille ei tarkentu, että mua kiinnostaakin yhteiskunnalliset asiat ja mä haluaisin niiden aiheiden tiimoilta joku päivä tehdä töitä. Mutta mä en koskaan osannut unelmoida, että se työ voisi joku päivä olla eduskunnassa. Niin siinä mielessä ehkä mun neuvo on se, että ei voi koskaan olla liian isoa unelmaa. Ei kannata tehdä kompromisseunelmista, vaan uskoa itseensä ja lähteä niitä tavoittelemaan.